huomenta. Nyt on kyllä ollut tosi upea aamu täällä Pappilanniemessä. Mä oon siis Lappeenrannassa täällä Pappilanniemessä. Tuli nyt aamuksi ihan tänne kärkeen. Kello on varttivaille 8 ja täällä on siis Pappilan nimi on ehkä siitä erikoinen, että täällä on aika hyvin tikkoja. Tässä on kolme, talven mitta on ollut 3 valkoselkätikkaa, 2 harmaapäätikkaa, tosi paljon käpytikkoja, palokärki, pikkutikka. Ja sitten täällä on pysyvä reviiri ollut pähkinänakkelilla. Vissiin pesinytkin tossa luontopolun alussa. Ja kyllä mä oon ihan hyvin tästä lajeikin saanut. Et heti kun aamulla tulin tuohon luontopolun alkuun, niin siitä tuli valkoselkätikka, koiras ja pähkinänakkeli. Ja sit käpytikkoisiin rummuttelin heti. Ja sitten tossa matkan varrella tänne niemeen, niin siinä oli 2 harmaa päätikkaa. Ja mustarastas lauloi ja ihan hyvin tiaisiikin. Et on tää aika hienoa. Hieno paikka kyllä. Et tuolla just kauempaan rummuttelee nyt käpytikka ja tässä meni äsken pikkutikka yli ja kuulu palokärki, että et aika hyvä, hyvin lajisto. Tässä on nyt kans tuolla järven puolella, niin mä oon tässä nähnyt esimerkiksi tuolla oli 3 laulujoutsenta ja sitten toi oli aika jännä havainto, että tuonne lensi metsästä tuommoisen sähkötolpon päälle tai tuommoisen, minne just menee noi sähköjohdot, niin sinne lensi koirasteeri tuonne päälle. Aika jännä. Mietin ensin, että onko toi merimetsä tai joku, kun se on aika kaukana tuolla kuitenkin. Sitten otin pari kuvaa ja paljon teereksi. Mut tästä varmaan jatkan nyt sitten tuohon Pappilaniemen ruokinnalle, joka on siinä luontopolun alussa. Kiertää nyt vielä tää luontopolkukierros loppu, mikä tässä menee. Todella hieno aamu kyllä ollut. Ei tässä muuta. Tulin nyt tähän ruokinnalle ja tässä on kyllä ihan uskomattomia kuvia. Tuli tosta pähkinänakkelista, joka heti kun tulin tähän, niin se tässä pyöri ympärillä ja tuli tosi lähelle ja kaikkea. Nyt tosi käpytikka tosi ihan vieressä. Niin, tässä on varmaan 5 käpytikkaakin ollut ja kaikkeet. Ihan uskomaton mesta. Varsinkin tällä talvisaikaa, kun tässä on hyvin näitä tikkoja tälleen. Palokärkikin tossa käväs tossa vieressä. Mut ei tässä hirveästi muuta. Et varmaan tässä nyt seisoskelen vielä ehkä tunnin tai jotain tämmöstä. Sitten lähdetään takas tonne kämpille ja lähdetään sitten tonne Taipalsaareen päin varmaan. Laittaa ruokinnalle lisää ruokaa. Ja näin. Mut todella upea aamu kyllä ollut. Lähdin tosta ruokinnalta. Olin siinä semmoset 1,5 tuntia. Ja nyt kävellään tohon noin. Mun isovanhemmat asuu tossa vieressä. Niin kävellään 1,5 kilsaa siihen, niin kävellään siihen niin. Ja varmaan sit lähdetään tonne Taipalsaareen päin. Mut kyllä oli tosi mahtava. Tosta punatulkusta
sain jonkinlaisia kuvia näin. Mut hieno aamu. Niin, tässä on sunnuntai iltapäivä, kello on semmoset 20:01. Ja eilen kyllä oli lauantai oli ihan hieno päivä. Kyllä täältä kaikki ne 5 tikkalajia, mitä on täällä Pappilanniemessä nähty, missä ollaan tälläkin hetkellä. Ja sitten siitä aamun jälkeen lähdettiin tuonne Taipalsaareen sinne tontille viemään ruokaa linnuille. Ja tota niin, siitä tuli sitten jonkinlainen ruutu tosta närhästä, ei sit pahemmin sitten. Sitten lähdettiin Lappeenrannasta tuonne Joutsenoon suuntaan. Sieltä ajettiin Konnon suolle, minne mentiin kattoo. Ensin koitettiin varpuspöllöä. Sitä ei havaittu, sieltä löydetty, mutta sit jatkettiin sinne. Itse Konnon suolle käytiin lintutornissa, sieltä sain töyhtöhypän vuoden pinnaksi. Ja sitten siinä vieressä oli Tiiran mukaan, että siinä olisi hiiripöllö, joka on kuulemma aika varma paikka hiiripöllölle. Mutta sitä käytiin kattoon, niin se siinä oli, saalisteli välillä hyökkäs peltoon ja siinä sähköjohtojen päällä. Et siitä tuli, ei viittinyt hirveemmin häiritä, ei hirveen lähelle menty, mutta tieltä kuvattiin siihen sitä pöllöä. Ja siitä sitten käytiin vielä koittaa karaa Mustalalle. Sitä ei sit löytynyt siitä, mutta siitä sitten palattiin tonne Lappeenrannan keskustaan, syötiin ja siinä illalla vähän hengailtiin ja sit lähdettiin tonne pöllöretkelle. Ja sieltä kuului sitten 2 helmipöllöä ja kaksi sarvipöllöä. 2 lajia, 4 yksilöä siis. Se oli kyllä ihan hieno retki. Yksi helmipöllö bongattiin, se kuului erittäin hyvin. Se lintu oli alle 2 kilometrin päässä. Alle kilometrin päässä olisiko ollut jotain. Ja sitten ne 2 sarvipöllöä ja yksi helmipöllö, ne oli ihan spontaaneja. Et ne oli kyllä aika hienoja kuulla kans. Sarvipöllöstä tuli kans vuoden pinna. Mut hienosti sai helmipöllöäkin äänitettyä, että se tulee tähän sit tämän jälkeen. Mut semmonen päivä oli eilen, että laski just 30 lajia oiskohan ollut, mitä havaittiin. Ihan hieno päivä oli eilen. Tänään sit lähdetään Helsinkiin tossa illan puolella. Mut hieno päivä oli kyllä eilen. No niin, alkaa viikonloppu hiljattain tässä loppumaan, että puolen tunnin päästä lähtee juna Helsinkiin takaisin. Ja on kyllä ollut tosi hieno viikonloppu, että 2 vuodaria sain täältä, eli töyhtöhypä ja sarvipöllö ja muitakin hienoja kevään pinnoja, esimerkiksi noi pöllöt ja näin. Et todella hieno viikonloppu kyllä täällä. Ensi viikonloppu on sit enemmän semmoista lepoviikonloppua, kun valmistaudutaan tohon mun tettijakso Jurmussa. Niin teen todennäköisesti siitäkin sitten lyhkäisen videon, mä oon siellä sit viikon. Viikon Jurmussa, se on 16-20. päivä. Et ensi viikolla todennäköisesti ei tuu video, mutta sitten sitä seuraavalla viikolla todennäköisesti tulee. Ja sitten Jurmo-reissun jälkeen, niin siitä seuraava viikonloppu onkin sitten toi Trengan nuorten retki Hangon lintuasemalle. Et sieltä välttämättä tälle kanavalle kuva video, mutta Trengan nuorille tulee sieltä kyllä video. Mutta tää video sit alkaa pikkuhiljaa olla tässä näin, et me nähdään sit ensi videon parissa. Se on todennäköisesti silloin se Jurmo-video. Ei muuta. Kiitos, kun katsoit.